Prologi. Lale yrittää olla nostamatta katsettaan. Hän tarttuu ojennettuun paperilappuun, josta hänen on tatuoitava 5 numeroa lappua pitelevän tytön iholle. Siinä on jo numero, mutta se on haalistunut. Lale painaa neulan tytön vasempaan käsivarteen ja tekee numeron 3 niin varovasti kuin osaa. Verta tihkuu, mutta neula ei ole painanut tarpeeksi syvälle, joten hänen on piikitettävä numero uudestaan. Tyttö ei värähdäkään kivusta, jota Lale tietää tuottavansa. Heitä on varoitettu. Älkää sanoko mitään. Älkää tehkö mitään. Lale pyyhkäisee veren pois ja hieroo haavaan vihreää mustetta. Vauhtia nyt, Pepan kuiskaa. Lale on liian hidas. Miesten käsivarsien tatuoiminen on asia erikseen, mutta nuorten tyttöjen kehon turmeleminen on kammottavaa. Lale vilkaisee ylöspäin ja näkee valkotakkisen miehen kävelemässä hitaasti tyttöjen jonon vieressä. Silloin tällöin tämä pysähtyy tutkimaan jonkun kauhistuneen nuoren naisen kasvoja ja kehoa. Viimein mies on Lalen luona. Lalen pidellessä tytön käsivarta niin varovasti kuin pystyy, mies tarttuu tämän päähän ja kääntää sitä karkeasti puolelta toiselle. Lale katsoo pelästyneisiin silmiin. Tytön huulet värähtävät valmiina puhumaan. Lale puristaa tytön käsivartta tiukasti estääkseen häntä. Tyttö katsoo Lalea, joka henkäisee. Shh. Valkotakkinen mies irrottaa otteensa tytön kasvoista ja menee pois. Hyvin tehty. Lale kuiskaa ryhtyessään tatuoimaan 4 viimeistä numeroa. 4902. Kun hän on valmis, hän pitelee tytön käsivartta hetkisen kauemmin kuin on tarpeen ja katsoo tätä taas silmiin. Hän pakottaa esiin pienen hymyn.